Remo täällä ja tämä on Oilersin johdossa Franchise More-sarjan jakso 15, jossa ollaan vuoden 2020 Stanley Cup playoffsien konferenssifinaaleissa. Tällä hetkellä edellisessä videossa selvitettiin kaksi edellistä kierrosta ja nyt on St. Louisin kohtaamisen aika. Runkosarja voittajan. Oikeastaanpa ylivoimaiseen tapaan. Me oltiin tosi runkosarjan kakkosia, eli tää on nyt se kohtaaminen täältä lännestä, mikä oikeastaan piti vähän niinku tapahtua, että tätä oli odotettu. Tää oli odotettavissa. Ja toisessa konferenssissa on sitten Philadelphia ja New York Islanders vastakkain 0-0 tilanteessa. Otetaan tähän heti alkuun yksi päivä eteenpäin, ja sitten voidaan katsella, että mitä kaikkea on tehtävissä, ennen kuin mennään simuloimaan tota ekaa peliä tosta sarjasta. Ei varmaan tarvitse tilastokeskuksen silleen enempää mennään. Siellä Connor McDavid johtaa joukkueen sisäistä pistepörssiä 13 pisteellä. Areenataso täällä on vähän ylläpitohommia tehtävänä, mutta meillä ei muistaakseni ole budjettia tässä oikeastaan yhtään. Varat eivät riitä. Oikeastaan voidaan tuhlata loput budjetista tähän parkkipaikka kakkoseen. Fanien tyytyväisyys 96, pukukopin kemia 86. AHL-jätkät on jo lomalla tässä, mutta NHL-joukkueen ketjut siis, millä muistetaan, että ne on täällä käytössä, niitä ei ole muokattu yhtään. Ja nehän näyttävät siis tällaiselta. Siinä hyökkää sitten puolustuksen osalta myös. Liekirin noussut 90. Sitten mennään katsomaan, että millainen vastus St. Louis Blues tulee olemaan. Eli kuten tästä nähdään, niin niillä on parempi puolustus, mutta muuten meillä on nähtävästi parempi miehitys siellä kasassa. Kivat playoff-parat molemmilla siinä nähtävillä. Ja tässä on niiden miehitys Schwartz, Barbashev, Tarasenko 94, Fabri, Lehter ja Jakubov, Jaskin Bleakley, Perron, Steeni 80, oho, Adam Musil, Kyler Yamamoto, matala eliitti, no oho, yllättävän heikko hyökkäys, meillä on kyllä ihan ylivoimainen tähän nähden, täällä on kuin joku Tarasenko, tosin täällä on kyllä pakko olla jotain loukkaantumisia, eikä se näin huono voi olla, muuten vaan. Ei niillä muuten voi mitään Adam Musileita täällä olla. No sehän nähdään täältä. Eikö täällä ole Chiarot Kyroi? Aha. Yllättävän heikko miehitys kyllä. Mutta pakistossa se näkee, että täällä on Shattenkirk 90, Paraiko 92, Schmaltz, Pietrangelo 90 ja Wilsdan ja Bowmisterkin on noin huono nykyään. Ja maalis niillä on Jake Allen ja Ville Husso tasoissa 86-osena. Kun simulointi alkaa. Runkosarja voittaja vastas. Mitään muuta ei ole tehtävissä, kun lähtee ekaan matsiin. Konferenssifinaaleista 2020. Lännen konferenssifinaaleista. Ja tästä näin. Ensimmäisen erän jälkeen. Ensimmäiset maalit tulevat Edmontonin suunnalta. Sven Bärtsi avaa pelin. Leftin jätkä vetää sieltä vasemman laidan tuntumasta. Ja varmaan menee nyt yllättävän helposti Allenin sieltä kulmauksesta. Tai sitten piti olla kyllä kova maski siinä edessä, mutta noin kulmasta lähtee ja leftin veto vielä. Niin vedot 10-6 sekan erän jälkeen toiseen erään. St. Louisin vastausta odotellessa. Ja sieltä se tulee. Jori Lehterä. Snaippaa varmaankin sieltä. Mä en nyt näyttäisi tässä enää, että millä tavalla ne maalit on enää tehty, mutta veto sieltä kaukaa. Ja oho, tästä taisi olla paljon ylivoimaa, koska vedot toisessa erässä oli 16-6 St. Louisille. Mitä tää tapahtuu? Me hyödyttiin ihan täysin. Me hyödyttiin aivan täydellisesti tässä erässä. St. Louis teki tohon ekaan minuutti 0-4, kolmannesta erästä 2 maalia. Radekkoon kaventaa vielä. Mut ei se maha mitään, Jori Lehterä tekee ilan toisella hansaa. Tästä tuli tähän loppuun maali-iloittelu. Tuskin riittää. Ei se riitä. Ei se riittänyt. Kaikki maalit tässä pelissä, kun katsotaan täältä kaikki erät, niin tuli aika kaukaa, yllättävän kaukaa. Tää ei ole kyllä niin tyypillistä nyky NHL:lle, sanoisin. Edmonton vei kolmannessa erässä vielä laukauksen, mutta eihän siinä mitään hautaa enää tossa vaiheessa. Eka erä voitettiin. Kaksi muuta ei. Olikos tämä Lehterä, Fabri, Jakubov? Tässä on niinku koko St. Louisin kakkosketju näköjään. Ja näin. Pelaajan asennetkin laskee siitä kivasti.
Ja Pärtsi teki maalin tossa, mutta menettää silti asennetta, mutta Betania sen sijaan nousee. Mutta me mennään tästä nyt toiseen peliin, ja muistakaa, että St. Louisillahan oli siis kotietu tässä totta kai, koska niillä on runkosarjan voitto alla. Enpä ihmettele vielä, jos tästäkin tulee vielä tappio tosta toisesta, että se olisi 2-0 tää matsi. Tää sarja ei siis, tarkoitin. Ekan erän jälkeen Sven Bärtsi tekee taas ekan maalin ja voitetaan laukaukset. Sama peli, tää on identtinen tilanne edelliseen peliin nähden, mutta mä luulen, että se jatkuu sillä kuin edellinenkin peli. Kaikki merkit pitää kutinsa sitä varten, että tästä tulee toisesta äärestä semmoinen, että nyt McDavid yksin kääntää tämän pelin Edmontonille nähtävästi, koska 2-0, 18-15 johdetaan yhä laukauksia. Ja toi tuli jo aika lähellä, toi tuli niinku siltä, taas Pärtsi vetää kaukaa tuot leftin kulmauksesta. Ja se oli muuten ekalla minuutilla. Ja sitten tässä taas toisen erä, eiku hetkinen. Kyllä se menee silleen, että tää oli ekan erän viimeisellä minuutilla aivan 0-43. Ja tääkin tokan erän loppupuolella McDavid pääsi ihan huippupaikkaan siihen B-pisteen alakaarelle snaippaamaan. Tai en tiedä. Pitää ajatella, että se on aina snaippi, koska se tulee niinku leftin puolelle. Jos tulisi toiselta puolelle, niin se voisi olla one-timeri vielä päälle niinku siihen, mutta tää on kyllä aika varma snaippi. Joten kolmannessa erässä me lähdetään tästä näin 2-0 johdosta, ja St. Louis pamauttaa varmaan tähän sitten kolmannen erän alkuun 3-0 johdolle Leon Draisaitlelle ylivoimalla 3-0. Ja vielä uutta ylivoimaa, ei siitä kuitenkaan ole tehty vielä 4-0, mutta nyt pitäisi St. Louisin kyllä kehitellä jotain, ei ne pysty kehittelemään mitään. Draisaitl iskee toiseen ylivoimalla samaan erään, nyt se saa ylivoimat, ei tästä tule mitään enää. St. Louis on kyllä lyöty tässä toisessa pelissä ihan maan rakoon. Se on 4-0. Ja se on voitto. Ykköstähti on varmaan Draisaitl ja Samsonov nolla peliä, Puljärvi syötteli itsensä tähdistöön kanssa. Joka erästä voitto luonnollisesti, joka erässä maaleja, tasaiseen tahtiin, kaksi ylivoimamaalia, kolmannessa erässä tappoi tämän peli. Ja yksi tilanteesta saatiin yksi vieras voitto, kun tullaan kotiin. Molempien joukkueilla 9 voittoa playoffeista tällä hetkellä siis. Edmontonilla 1 tappio vähemmän kuitenkin. Edmontonilla 1 peli siis vähemmän pelattuna. Ja siten myös jotain etua voi olla. Tai en tiedä, tää on tässä pelissä, niin ei varmaan oo, mutta oikein NHL:ssä tietysti saattaisi olla jotain semmoista pienen pientä. Jotenka ensimmäisen erän jälkeen eka kotipeli. Ja St. Louis koittaa pistää kapuloita rattaisiin. Vai pystyykö se siihen? Ei pysty. Ryan Nugent-Hopkins pistää 1-0. Vedot kuitenkin aika tasa, mutta taas tulee sieltä ihmeellisesti leftin äijä tuolta vasemmasta kulmauksesta. Jake Allen imuttaa just noista samoista paikoista nähtävästi vetoja. Tässä eka erä loppuu, 2:23 oli sitä jäljellä. Toisen erän jälkeen Kuroi on nähtävästi tullut terveeksi täältä yhtäkkiä. Ja tää Lehterä-maali, tässä oli varmasti ihan huikea maski, se oli varmaan joku lämäri. Kuroi oli varmaan one-timer-maali ja paroikko lämäri siitä viivalta, niinku pakin pitääkin. Ja kuten huomataan, niin tässä tuli nämä maalit minuutin välein. 2-1 ja 3-1. Elikkä St. Louis nyt kuitenkin vastasi tähän ensimmäisen erän jälkeen aika silleen, että ne johtaa vetojakin nyt ihan ylivoimaisesti. Ja Anthony Duclair nostaa vähän toiveita tässä. Nyt jos ei tulisi sitä, tulee sitä. Tulee 5-3 YV, mutta ei pystynyt tekemään. Ei pystytty tekemään. Oho. Ja St. Louis on nähtävästi menossa taas johtoon tässä sarjassa. 2-1. Ei vaan, sieltä tulee Sam Bennettin tasoitus. 3-3. Alle 2 minuuttia jäljellä. Sam Bennett tasoittaa pelin 3-20 jäljellä. Kakkosentteri iskee Allenin selän taakse. Siitä niin, varmasti jollain snaipilla tai muuta. Ja onko tää jatkoerä? Onko tää jatkoerä? Konferenssifinaalissa numero 3. Viimeiset sekunnit. Ja kyllä näin on. Vedot oli tasan varsinaisella peliajalla 31-31. Ja muuten tuolta näkyy, että taito supertähti. Me koitetaan painaa. Jatkoerä. Connor McDavid, Puljärvi, Duclair. Ja siitä kääntöaloituksella kone ottaa aloitusvoiton, uskomatonta. Kääntöaloituksella. Ja sitten McDavid. Ja Allen nappasee tosta McDavidin snipin. Se luissaa kiekon ekaa kertaa. Tarasenko, tää on se ykkösketju. Tarasenko saa tilaa.
hämmästyttävän paljon, se kävi ihan törkeen lähellä. Ihan vaan tosta noin. Miksi ei saanut haltuun? Ryan Nugent Hopkins. Siellä oli Saul Duclair, mutta ei päässyt paikkaan. Siis se oli kyllä ihan hävyttömän näköiset ne Tarasenko-veivit, jos te näitte. Se oli ihan käsittämätöntä, miten toi koneen Tarasenko jakso veivata tuolla. Katastrofi, Lehterä. Nyt ette päästä sitä sinne maalille. Vielä Nugent Hopkins. Nugent Hopkins, jos löytyy sitä virtaa. Löytyy virtaa, mutta kun ei päässyt syöttää siihen maali eteen hyvin. Ja se on maali. Ai, kävi taas lähellä. Ja botti riistää kiekkoa ja tällä hetkellä ihan huikealla tahdilla. Ja tulee Radek Kohn, joka on aivan törkeen hidas, mutta toimii toistaiseksi. Otetaan taas viiva vaan timeri. Ja siellä on! Siellä on voitto. Ai, se tulee kyllä makosaa paikkaan, varsinkin se takaisin kuuluu EVV jälkeen. Ei kone saa tehtyä, vaikka otti jatkuvasti kiekoriistoja multa jatkoajalla. Tässä vielä uusintana. Darnell Nurse levitys ja sieltä lähtee hullu tykki. Salute, we salute you. Selän teillä hullut pensselit siellä niin oikein kiiltää tossa valaistuksessa. Ja vielä kerran. Sieltä lähtee ja on tykki. Ilman maskia tosin. Allenin olisi kyllä pitänyt ottaa toi kiinni. Mut kun se oli vaan niin täydellinen laukaus. Laukaukset tasan. Oli kyllä tosi tasainen peli. Näkee joka paikasta. Oskar Klefbom oli se, joka ton maalin ratkaisumaali jatkoajalla tykitti. Ja tykittää myös Edmontonille sarjajohdon tästä toistaiseksi. Ja totta kai Klefbom saa ratkaisumaalista saman tien asennetta sun muuta hauskaa. Philadelphia johtaa 2-1 New York Islandersia tällä hetkellä niiden välisessä ottelusarjassa tuolla noin idässä, kaukana idässä. Itärannikolla melkeinpä. Philadelphia nyt ei ole kyllä ihan rannikolla, mutta Brooklyn on, no, lähempänä. Ottelu numero 4. Nyt tää on se peli, mikä voi make or break, niin sanotusti tän sarjan suhteen. Make or break this series, koska te tiedätte, se on 3-1 tai 2-2. Make or break it ylivoimalle heti tässä pelin alkuun, nähtävästi. Ja sieltä tulee Connor McDavid alle 2 minuuttia pelattu. Eka veto koko matsissa ja se lähtee taas tuolta leftin pelaajalle epätyypillisesti vasemmassa vaan B-pisteen kaarelta. Miten toi oikein toimii tolleen? Miksi joka vedossa on noin kova maski? Mä en oikein ole vakuuttunut tän simuloinnin maalintekotavoista tai siitä, että mistä kohtaa ne maalit tehdään. En ole vakuuttunut, mutta ekan erän jälkeen siis. Säilyykö johto loppuun saakka? Kyllä säilyy. Ekassa erässä laukaukset 86, aika niukkaa peliä, mutta Connor McDavid iskee sen maalin. Toisessa erässä St. Louis on aika alkaa vastaamaan. 3-1 on aika paha nousta. Ja ne vastaa ja ne voittaa sen erän. Ja ne tekee tähän 2 maalia. Ne nousee 2-0 tasoihin. Jesse Puljujärvi teki kuitenkin 2-0 sarjan ekalla maalilla. Ja St. Louis voitti vedot huomattavasti. Ne voitti vedot 15-11 Peron ja Barbashev maalintekijöiden. Peron kolmosketjusta Barbashev ykkössentterin tontilta. Barbashevin olla silloin ihan törkeä laukaus, jos katsoo sen statsit. Mutta peli on siis tasan kolmanteen erään mennessä. Ja se Jesse Puljujärvi tekee samassa ajassa 18-23 kuin McDavid ekassa erässä 3-2 pelin toisella maalilla. St. Louis on tykittänyt vetoja nyt ja saa sen ylivoiman tasan tasoitusmahdollisuuden, mutta ne ei tee siitä. Ja loppuun saakka mentäessä, 7 minuuttia jäljellä, 3-1 johtosarjassa on, se on, voi melkein maistaa sen tässä vaiheessa, mutta St. Louis on tykittänyt laukauksia, niin johtaa niitä selkeästi. Loppuun mentäessä 2 minuuttia jäljellä. Jesse Puljujärvi kiinni 2 maalissa ja voittomaalissa. Ykkösketju on tässä pelissä tehnyt tuhojaan alle minuutti jäljellä. Ja me odotetaan. Me odotetaan. 21 sekuntia, 12 sekuntia, 3 sekuntia. Se on siinä 3-1 johtosarjassa. Jesse Puljärvi
on taatusti ykköstähti täällä, kuten onkin. Oi, kaksi taklausta vielä päälle, mikä biisti. Ja Samsonov taas seisonut päällään tuossa pelissä, kun laukaukset hävittiin. Eli todennäköisesti meidän ei olisi pitänyt ehkäpä voittaa, koska laukaukset hävittiin niin huolella, niin kuin usein jääkiekossa menee, että se, joka laukoo enemmän, niin sillä on paljon suuremmat todennäköisyys voittaa. Mutta tämä sarja ei ole vielä ohi. Se ei ole vielä ratkennut. Sitä varten meidän on mentävä kohti seuraavaa ottelua. St. Louis, kotihallissa, 3-1 tappiolla, runkosarjan voittaja. Nyt niitten osaako ryhdistäytyy. Ja nyt ne on vaarallisimmillaan. Nyt ne on vaarallisimmillaan ottaa se 3 voittoa putkeen. Heidät täytyy pysäyttää. Seuraavassa ottelussa, joka lähtee tästä näin liikkeelle, ensimmäisessä erässä, ne pamahtaa sen avausmaalin. Jori Lehterä maali edestä sai varmaan siihen jonkun nappisyötön tai sitten jotain muuta. Mä luulen, että nappisyöttö tai ohjaus on todennäköisin tässä tilanteessa. Mutta Jori Lehterä on tehnyt tässä sarjassa niitä maaleja, että vastaa. Ja St. Louis aloittaa vahvasti 15-8 laukaukset ensimmäisen erän jälkeen. Toisen erää mentäessä, tää ei saa revetä vielä. Ei se repee vaan, Edmonton tykittää aivan hullun lailla. 6 minuutin välein 3 maalia toisessa erässä. Ja niin kaikki tekee joukkueen joku näistä suorista johtotähdistä. Connor McDavid 97 kokonaisuus, Leon Draisaitl 89 kokonaisuus, Ryan Nugent-Hopkins 91 kokonaisuus. Ja näin jotenkin ihmeen kaupalla pamautettiin 17 vetoa toisessa erässä. St. Louisin 7 vastaan. Se oli aika huikeeta. Kaikki leftin äijiltä lähti taas siltä vasemmalta kenttäpuoliskolta, mikä on ihan käsittämätöntä, mutta näin kai tää simulaatio vaan toimii tässä. Joten me lähetään kolmanteen erään 2 maalin johtoasemasta. St. Louis pamauttaa heti hirveen kasan vetoa, ja tää on kyllä, tästä on kyllä tulee maali ihan kohta. Ei tullut, uskomatonta. No kyllä se sitten tulee se kavennus. Vladimir Tarasenko sieltä, niin... Ja kuten huomaatte, niin St. Louis siis pamautti todellakin, niin oliko se nyt 10 vetoa ekaa 4 minuuttiin tuosta kolmannesta erästä. Mutta ne on silti yhden maalin tappiolla. Ja aika kuluu. 6 minuuttia, niillä on vaan armonaikaa enää. Tarasenko toi varmaan joku läpiajo tai jotain, jos se tulee tuolta etäisyydet, kun se on Tarasenko. Tai ei voi tietää. 5 minuuttia. Ja me odotetaan. Odotetaan näköjään sitä, että ne pamauttaa sieltä jonkun johtomaalin tästä näin. David Perron. Me ollaan taas tällä hetkellä menossa jatkoajalle. 3.33 jäljellä ja David Perron kolmosketjusta tasoitti pelin. Ja kyllä lähti kuulomauksesta. Ei kai Samsonov vaan imuttanut tätä. Mutta näyttää vievän vedot ainakin tässä kolmannessa erässä ja huolella. Siis oikeasti ihan huolella. Jatkoaika alkoi siitä. Joten me tehdään ne toimenpiteet, mitä täytyy tehdä. Yrittää katkaista tää sarja. Tekoäly ei siihen ole pystynyt. Vielä tähän mennessä. Seuraavan maalin tekijä tekee tämän sarjan tärkeimmän maalin. Taas St. Louis ottaa, Barbashev ottaa ihan pulssit aloituksen tosta. Ei olisi pitänyt voittaa. Noniin, Barbashev vähän kyllä nyt tökkii sen kiekon suojaus tossa noin. Ja nyt sen Hopkins pääsee tilanteeseen siitä niin, ja teitä niin vetää, ja siellä on hirveä ryysit maali edessä, ja ei oo totta, nyt Hopkins veti tyhjästä maalista yli. Noin läheltäkin vielä. Ei ole todellista. Nyt ne pääsee hyökkää. Ykkösketju. Jaden Schwartz. Ja Tarasenko seuraava. Älä nyt vaan snaippaa sieltä. Ja sitten tulee tämä mun pakki tähän näin. Vähän pakki. Lillegren. Sitten Nugent Hopkins. Vielä on näköjään virtaa. Rebound sieltä. Niin ei. Benetti oli siinä paikassa taas. Huonoa purkua siitä, niin Benetti vaan roiskii, yrittää roiskii, mutta ei saa laukausta aikaiseksi. Ja St. Louis heittelee vaan pitkää, päätyy tällä hetkellä taas sinne avausta Klefbomille laitaan. Klefbom ei löydä nyt tällä hetkellä kyllä hyviä syöttöpaikkoja, joten sen täytyy nousta. Se nousee läpi ja jo sakkaa! Mutta ei tee maalia. Ohjaus. Koitettiin, maskia koitettiin siinä, mutta eipä mennyt. Maalintekijöiden top 10 maalit. Connor McDavid 9 maalia playoffeissa. Nick Petan. Nyt ota se aloitusvoitosta. Nyt ei voi tulla pulssit kääntöjä aloituksia eikä tulekaan. Ja snaippi ohi radekoonilla.
sieltä, niin reboundi ei oo, Petaani on taas paikassa. Eikö Petaani nyt nelosketjulla, ei kun onks tää nelosketju, niillä on ollut kyllä ihan törkeä pitkä vaihto. Ja ne kalastaa ylivoiman, hienoa työtä, nyt sitä YVtä, jatkoerää pelattu melkein 15 minuuttia. Connor McDavid, pistä siihen Jeremy Ruoalle. Ei, vaan. Siitä sidotaan aloitus, sitten Jeremy Ruoa. Vielä uudestaan. Siitä niin, Jake Allen on siellä niin, maalille menoa. Ja sitten St. Louis näköjään tyytyy vaan heittele kiekkoa päätyyn tällä hetkellä. Okei. Kyllä se mulle kelpaa. McDavid lähtee nousemaan. Nousee ja snaippaa tolppaan. Ja ei hyväksytä tietenkään, vaan siellä on maalivahdin häirintää. Mut McDavid näytti sen uskomattomia pelitaitoja ja taas kerran. Tulee sinne maalille vielä ja sieltä tulee lopulta Leon Draisaitl, joka sohii kiekko sisään, mutta sääntöjen vastaisesti. Jeremy Roa, nopee on nopee. Jeremy Roa ei ihan päässyt kuitenkaan siihen. Nyt haetaan Vantimer, siellä! Ja maali on! Maalissa on! Ja tää on kuulkaa Stanley Cup-finaalien paikka. Ai että. Runkosarja voittaja kaatuu 4-1, kaksi kertaa jouduttiin jatkoajalta hakemaan ratkaisua ja molemmilla kerroilla ensin Oscar Klefbom Vantimerista viivalta ja tällä kertaa se oli sitten toinen leftin jätkä, mikä veti Vantimer sisään, mutta nyt se veti sen toiseen nurkkaan. Klefbom veti sen takanurkkaan ja McDavid kapteenin elkein ei todellakaan kosketa mihinkään tommosiin pikku humbugipokaaleihin. Huonoa onnea tuottaa vaan. Campbell Bowl. Clarence Campbellin mallia. Siinä tulee tämä McDavidin snaippi, mutta käytännössä seuraavasta tilanteesta McDavid vaikka hävisi aloituksen siitä, niin Jeremy Roa semmosella perus 99 nopeudella sieltä lähtee ja sieltä pamahtaa Leon Draisaitl ratkaisumaalin tähän sarjaan. Ja näitte tuossa, miten mä nousin tuolla Jeremy Roalla, niin kauheen kovaa sieltä, kun sillä on se törkeä mikä 99 melkein nopeus siellä, niin kyllä sitä kannattaa käyttää. Joten näin, Lönnra Saittella 2+0, Polyharvi 0+3, on sekin semmonen biisti. Rasaittella 5 taklausta, on se kyllä köntti. Ja Stanley Cup-finaalit edessä tässä, katsotaan kumpi tulee sieltä vastaan. No me tullaan joka tapauksessa paljon enemmän niin kuin levänneenä siihen joka tapauksessa, koska siis mä luulen, että se sarja ei ihan 4-1 mee tuolla. Oho. Tää on paha. No, me nostetaan Michael Hutchins. Eli mä en nyt yhtään kattonut tätä päivämäärää. Tää taisi olla aika lyhyt aikainen loukkaantuminen, mut kuitenkin. Niin. Ei oo totta. Siis tähän ihan varmasti kaatuu tää Stanley Cup-unelma. Koska siis se on 31. toukokuuta. Se on tässä näin. Se on melkein 2 viikkoa. Tää pelimuoto ei nyt tällä hetkellä nähtävästi halua meidän voittavan. Siis semmoiselta nyt tuntuu tällä hetkellä. Minun on pakko myöntää, että on viime aikoina ollut oikein tyytyväinen jääaikaan. Niin puhukopissa paljon kavereita tekemään. Otti vahvan sävysi hyvin, kyllä. Tuo sarja oli lasten leikkiä. Ai Stanley Cup-finaaleihin. Just Bennett Hutchinson. Nyt ei voi toivoa kuin yhtä asiaa. Se, että New York Islanders saisi vähän ees voittoja. Maalivahtipeli on nyt kyllä semmonen, että nyt on Syppänin paikka. Nyt on Syppänin oikeesti siis. Tää on nyt sen paikka. Ja totta kai Fili veti heti seuraavasta matsista. Ja kuten huomataan, niin Fili on ollut vielä kovemmassa lennossa pudotuspeleissä, niillä on vielä yksi tappio vähemmän kuin meillä. Ne runkosarjassa on ollut ihan niin kuitenkaan, kun tässä nähdään 4-6-2-9. Samsonov ei pääse kuin ehkä niinku Game 7iin. Nyt on kyllä Subbanin seistävä päällään siellä kivasti. Katsotaan joukkuetilasto, otetaan tähän nyt sitten Filin ja Edmontonin vertailut. 16 matsia vaan niillä takana ja 12 voittanut. Tehtyjen maalien keskiarvo meillä parempi. Niillä on huomattavasti kovemmat maalivahdit ollut nyt kyseessä tässä. Meillä on ollut parempi YV. Niillä on ollut taas käytännössä ihan timanttinen alivoima.
kotona 8-1. Vieraissa ne on ollut huonompia kuin me, kotona parempia. Viimeiset 9 peliä 9-1-7-3. Tommonen lento ei voi kestää kovin pitkään. Se ei vaan voi. Siitä ei vaan voi tulla mitään. Ja Philadelphia Flyers vastassa 2020 Stanley Cup-finaaleissa. 4-3 ne taisteli Columbusta vastaan, mutta sitten ne otti 4-0 sweepin Rangersista ja 4-1 Islandersista. Näitä saata muuta kuin mennä vaan vaaraa päin. Ja tänään on peli, ja tänään on varmaankin sitten taas joukkuepalaverin aika. Ja täältä perusjargonit. Ja Hodgkinson, Dalcolle, jaahas. Ei se enää oikein auta tossa vaiheessa enää. Mut Stanley Cup-finaali, niin pitäis kyllä lippujen hinnat olla mun mielestä kyllä aivan taivahissa. Tää otteluliput, niin joo, 104-753. Tässähän kestää hetki, kun näitä nostelee. Tästä tulee kyllä noista parista hassusta pelistä kyllä hullusti rahaa pankkiin, mutta... sehän tulee automaattisesti, voitot ei. Mennään kattoo millaisella miehityksellä Fili asettuu meitä vastaan. 92-95-90, elikkä... Tää ei ookaan niin selvä. Fili on ennakkosuosikki. Uskomatonta, mutta totta. Fili on materiaalin puitteissa ennakkosuosikki, koska Samson on voinut loukkaantuneena. Näin tää menee vaan. Mut nehän tietysti lataa meille vaan ne kaikki ennakkosuosikin paineet sieltä, koska me oltiin parempia runkosarjassa ja meillä on McDavid. Se on kyllä totta. McDavidin pitäis kyllä pystyä nyt takoon tässä sarjassa. Wayne Simmons 89, Claude Giroux 92, Braden Jen 87, Simon Stranski 82, kehittyvyyttä riittää vielä hetkisen verran varmaan, yhden kokonaisuuspykälän verran, Sean Couturier 88, Jakub Voracek kakkosketjussa 91, Lockton, Konechny, King, Weiss, Cousins, Ryan Reeves, tää on kyllä kova hyökkäys, 92-91. Mutta kuten nähtiin, niin ei se niin kova ole kuin meillä, mutta pakisto. Tää pakisto. Ykkösparissa Provorov, Gostisbehere, 90. Moran, Hegg kakkosessa. Del Zato, Gudas kolmosessa. Tää on kyllä tosi tasapainoinen miehitys. Ja maalissa Steve Mason 88, Mihal Neuvert 85. Selvä. Ja meillä syvään 86, Hutchinson 80. Otteluun numero 1 2021 Stanley Cup-finaaleissa. Edmonton, Philadelphia. Edmontonilla siis kotietu, koska parempi sijoitus runkosarjassa. Mihin se riittää? Eka erä. Se riittää tekemään sarjan avausmaalin Anthony Duclairin toimesta, ja se tuli siinä ennen kuin 3 minuuttia oli edes pelattu. Vedot 16-8, Edmonton tykittää heti tähän ekaan erään. Mutta mitä se jatkuu toisessa? Se jatkuu sitten, että Connor McDavid, ykkössentteri, pamauttaa toisen erän loppupuolella. Saa jonkun täydellisen syötön tohon noin. Tai jotain, tai tekee itse sen tilan, mutta tää on taas leftin puolelta snaippi. Vedot. Toisessa erässä 12-9 Filille. Eli niillä on nouseva trendi. Ja katsotaan mihin asti se riittää. 2-0 ei oo mitään, kun tästä tulee nopea tasoitus, tai siis kavennus tähän erän alkuun. Tai no, tasoituskin. Ja me odotamme. Ylivoima. 3-0, Nick Petan kakkosylivoiman paikalta, 3 erää puoliväliin. Ja toinen ylivoima, mutta ei siitä nyt taida tulla. Mutta tää on 3-0 ihan sama, vaikka ne saa kavennukset tohon loppuun. Sitten ei oo mitään hyötyä, vaan Malcolm Subban ottaa 0 pelin ensimmäisestä Stanley Cup-finaalista. Ja on varmasti tähdistössä ykköstähtänä Malcolm Subban tässä on. Pienimuotoinen tuhkimotarina tekosilla. Subban Duclair ja Nugent Hopkins muodostavat ensimmäisen Stanley Cup-finaalin tähdistön. 1 maali per erä tahdilla, solid 3-0 Filistä avausvoitto sarjassa. Otteluun numero 2. Hodgkinsonille jo asennettavaa. Fani tyytyväisyys nousee 9-8 tämän voiton myötä. Ja taloudellinen voitto lähenee 50 miljoonaa, lähenee 50 miljoonan rajapyykkiä. Katsotaan meneekö rikki seuraavassa pelissä. Se varmaan meneekin, jos tässäkin tulee voittoja 2-0 johto sarjassa, mutta ei se mitään. Ei se kuitenkaan ole vielä. Tää sarja on eka peli vasta pelattu. Ja tästä ottelu numero 2. Filin on nyt vastattava huutoon. Pitkä matka on niillä edessä kohti takas Filiin tultaessa, jos niillä on 2-0 tappioasema harteillaan.
Viri vastaan. 2-1 johdolla. Kaksi ekaa maalia tässä sarjasta. Se on Wayne Simmons, joka tekee sen ekan maalin Virille tässä sarjassa. Drazaitl tasoittaa aika nopea tahdin, mutta sitten Simmons Stranski tekee johtomaalin Virille. Vetojakin voitti. Kivasti 14-10. Toinen nenä. Ja se oli maaliton. Siis toinen nenä oli maaliton tässä, mutta Fili nyt näyttää siltä, että ne on tässä pelissä tullut voittaa tämän 26-16 vedot. Ja ekassa erässä Stranskin maali tuosta keskeltä, Simmonsin maali, toi oli varmaan joku one timeri ylivoimalla. Ja Draisaitl sieltä suoraan B-pisteiden välistä. Mutta ei auta mitään. Nyt jätkät kirkästää tästä. 3-1 on aika paha, sitä ei saa tulla tähän, muuten tää peli alkaa olla selvä. Mitään ei näytä tapahtuvan. Paitsi ehkä jotain negatiivista. Ei tästä nähtävästi, tää on ihan mitään ei tapahdu. Fili jäädytti pelin. Ja lauko siinä samassa vielä ihan kivasti. Sieltä tulee kavennus. Connor McDavid. Connor McDavid tekee sen, minkä se pystyy. Mut ei sekään aina riitä. Valitettavasti. Viimeinen minuutti kuluu umpeen. Hiljalleen. Kärsivättömästi. Se on 2-2. Miten mä en tajunnut, että se oli tasoitusmaali. Mä luulin, että se oli 3-2 kavennus. Connor McDavid siis tasotti pelin siinä lopussa, niin kuin Connor McDavidit yleensä tekee. Ja se meinaa jatkoaika. Claude Giroux on kyllä hullu parta. Tämä siis selitti minun olemattoman reaktion tuohon McDavidin maaliin, joka oli siis todellakin tasoitusmaali. Mitään ei näyttänyt kolmannessa erässä tapahtuva. Ei jäähyjä, ei mitään. Ja sit sieltä vaan. No niin, McDavid tasoittaa. Giroux ei pärjää, mutta sit mitä ihmettä tuossa aloituksessa tapahtuu. Tää on siis taas jatkoaika, Wayne Simmons. Subban, sun on nyt aika. Sulla on nyt aika loistaa. Ei tolleen. Fili saa katkon, Claude Giroux. Mitä se koittaa siitä tunkee? Otetaan tästä näin. Viiva, vaan... Mitä? Mitä tapahtuu? Totta, Subban, mitä sä teet? Ei, toi on pakko olla joku maalivahdin häiriltä tai jotain, jos tosta olisi tullut. Aha, siellä on joku ihan läpi. Onneksi Liljegren on nopee. Ja hyvä. Ja kalastaa vielä jäähy siitä. Ja pitää sen lisäksi hieko haluta. Koukis nyt jäähyittelis kone siitä vielä lisää. Kattokaa tätä Liljegren nopeutta. Voi herranen aika sentää. Ja sieltä lähtee laukaus vielä, mutta sitten tulee... Vuoroin vieraissa ilmiö. Ei oo totta. Voracek ei tehnyt läpi ajosta, se kun Voracek vaan päästä tulee sieltä. Duclair. Nurse. Lämäri tulee ja... Mason ottaa. Penet. Ei, ihan huono syöttö taas. Siitä Nurse Hopkins snaippaa, koittaa snaippaa räpylälle. Jatkoerän viimeiset sekunnit. Ei. Toinen jatkoerä odottaa. Stanley Cup-finaalit. On ne kyllä tiukkaa settiä. Nähtävästi. 80 minuuttia pelattu. Vasta. Oikeassa NHL Stanley Cup-finaaleissa. Ei tää on vielä mitään. Näissä peleissä pelataan tästä huikeasta voitosta. Paikasta auringossa. Subban. Siitä niin peliavaus. Pudujärvi. McDavid seuraavana. McDavidin aika, Puljärvi ei tuu siihen kunnollista paikkaa. McDavid sitoo ja sitten pitää kiekko hallussa siinä keskelle. Ei pompi millään, Puljärvi. Keskellä taas. Ja nyt kiekko haltuun. Siitä niin vaan timer viivalta Mason ottaa. Ykkösketjulta loistava vaihto siihen niin, mutta se ei nyt vielä riitä nähtävästi mihinkään. Sam Bennett seuraavana vastaan Claude Giroux. Siitä voitto. Ei tullu snaippipaikka. Saa siitä kiekon haltuunsa. Ja sitten kone lähtee karvaamaan. Aivan loistava poikkikentän syöttö sieltä niin. Loistavaan paikkaan! Duclair ei päässyt kuitenkaan mihinkään, mutta kalastaa ylivoiman tämä kentällinen kyllä. Ei, vaan kone sitoo. Mutta sitten Nick Petan saa siihen niin kiekon.
Sieltä niin Polio, Jeremy Roa, ohjausta tulee. Ei mene vieläkään. Ei mene vieläkään, tämä piina on aivan järkyttävä. 90 minuuttia kohta pelattu toista Stanley Cup-finaalia. Fili ottaa aloitusvoiton. Hyvin Roa nappasee kiekon haltuunsa sieltä. Ja oi voi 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 voi. Miten nyt tolleen? Jean Couturier menee koukkaamaan. Ajatteli siinä, että jos tästä saisi läpiajon, kun Roa oli alimpana miehenä siellä. Mutta siinä kävikin näin. Ja siinä käykin silleen, että... Nyt otetaan se aikalisä. 5-3-1-20. Me otetaan aika lisää tässä näin. On aika ratkaista tää peli. Siitä ei menny snaippi vieläkään, mutta on timer. Ja siellä on 2-0 johto Stanley Cup finaaleissa. 5-3 ja jatkoaika. 5-3 ylivoima jatkoajalla. Siitä aika lisää ja Malcolm Subban ottaa toisen peräkkäisen voiton. Kahdesta pelatusta ottelussaan näissä pudotuspeleissä. Se oli 5-3 ylivoima. Se oli otettu jatkoaika. Se oli kaavailtu. Jeremy Roa avaus ja Connor McDavid, joukkueen kapteeni. Jos tästä sarjasta voitto tulee, niin aika varmasti pudotuspelien MVP, koska Ilja Samsonov ei näissä finaaleissa pääse pelaamaan, ellei tää mene 7 peliin. Ja we salute you yleisö täällä näin, kun joukkue matkaa. Ihan sinne itärannikolle saakka. Melkeinpä. Ei Pennsylvaniaa itärannikolla, mutta kuitenkin. Aika lähellä. No lähempänä se on kuin Edmonton. Haha, hauska. Ja tässä on vähän samanlaisia enteitä. Edmontonin Philadelphia on kohdannut Stanley Cup-finaaleissa. Taas Subban ykköstähtönä siellä. Niin kohdannut Stanley Cup-finaaleissa viimeksi vuonna 1988. Ei, kun 87 aivan. 1987, jossa Ron Hextall valittiin pudotuspelien MVP:ksi, vaikka Edmonton voitti sen sarjan 7. pelissä, Jari Kurri teki sen sarjan voittomaalin silloin. Tästä siirrytään Philadelphiaan siis ja otteluun numero 3 tässä sarjassa. Uskomatonta on muuten, että tässäkin vaiheessa voi pitää joukkue palaverin nähtävästi. Täällä nyt on oltava jotain uutta jo. Tiedämme, että kaikki voi muuttua nopeasti. Ei siis löysällä, vaan pelataan kovaa. No joo, Duke Lair. 2-0 sarja, katsotaan vähän pelaajatilastoja tällä hetkellä joukkueen sisältä. McDavid. Tämä herra on, miten tämä nyt sanois, ylivoimainen. Kokonaisuus on jo 98. Kausi lähenee loppuaan. Tässä on maksimissaan 5 ottelua kaudesta jäljellä. Philly on ollut kova näissä pudotuspeleissä jossain vaiheessa. Niillä nyt on tullut se harmaa vaihe. Se oli aika välttämätöntä. Se oli jossain vaiheessa tultava. Ne oli niin ylivoimaisia ollut tuossa aikaisemmilla kierroksilla. Kahdella aikaisemmilla kierroksilla. Siis ekan kierroksen jälkeen. Joten nyt sitten on oltava saada... Siis tää on nyt se peli oikeastaan. Se on joko 3-0 tai 2-1. Jolloin kaikki on siis taas uudestaan mahdollista. Philin tärkein erä tähän mennessä. Näissä playoffeissa. Ja... Ne ei pysty tekemään kuin yhden maalin meidän kahta vastaan. Leon Draisaitl ja Radek Kone nelosketjusta. Nick Cousins kaventaa kuitenkin. Ne otti kuitenkin vedoissa vähän hallintaa. Katsotaan riittääkö se mihinkään. Toinen erä. Toinen erä on maaliton. Eli nyt Edmonton alkaa jo vähän varmistelee tässä. Ne vedotkin taas aika tasasta. Tää on kyllä tasasta. Tää enteilee Philin tasoitus tässä kolman särässä. Onko se vain ajan kysymys? Odotamme. Kun jotain tapahtuisi. Alle 10 enää jäljellä ja sieltä se tulee Braden Schenn. Braden Schenn tasoittaa pelin kolmannen erän puolivälissä. Peli on kyllä tosi tasaisena jatkunut. Ei kai tää vaan mene taas uudestaan jatkoille. 7 minuuttia jäljellä. Nyt joku meidän jätkistä ratkaisisi nyt tän pelin. Ettei tarvitsi taas mennä raastavalle jatkoajalle. Se on tosi raastavaa. Edellisessä pelissä meni se about 90 plus minuuttia siihen. Mut sieltä se vaan näyttää tällä hetkellä. Vedot tasan. Saako edes vikalla minuutilla kukaan laukasta kohti maalia? No eipä saanut. Taas vedot tasan. 31-31. Varmaan parempi pelituntumakin on ollut tässä. Kuten muistetaan edelliseltä kausilta, kun mä oon näitä jatkoaikoja pelannut, niin kone on saanut kyllä yllättävän paljon voittoja niistä. Nyt mä oon vähän
vähän ehkä varmaan paremmassa pelivirjassa ollut, niin mä oon pystynyt kairaamaan näistä kaikista jatkoajasta tähän mennessä voiton näissä playoffeissa. Asia siinä ei ollut näin 2 vuotta sitten, jolloin oikeastaan se Stanley Cup-finaalit kaatui siihen, että mä en pystynyt niitä playoffeja jatkoajalla voittamaan. Mutta nyt tää joukkue itsessään on ollut jo paljon vahvempi kiinni, koska Puljärvi on näin törkeen nopea ratkaisee tämän pelin saman tien! Kolmenolla Stanley Cup-finaaleissa. Mitäs siihen sanotte? Niin, mitäs nyt? Se on silleen, kun se nopeus ei yleensä niin paljon simuloinnissa yleensä näy. Kokonaisuudessa, pelaajan kokonaisuudessa nopeus vaikuttaa aika paljon. Ja luistelu ylipäätään. Mut sit kun hypätään kentälle, Stanley Cup-finaalien jatkoailua näin esimerkiksi, niin sitten se nopeus kyllä näkyy. Ja siinä Puljärvi on kyllä ihan ilmiömäinen. Ja Jesse Puljärvelle jatkoaika ratkaisumaali. Kolmannessa Stanley Cup-finaalissa. Sybään ei tällä kertaa ollut ykköstähti sen takia, koska Puljärvellä oli se yksi syöttöpiste alla siellä, niin siksi se nousi ykköstähdeksi. Muuten se olisi varmaan, jos se olisi ratkaisumaalin tekijä, kun 0+0 teholla aikaisemmin ollut, niin Sybään olisi ollut 3 peliä putkeen ykköstähti. Aha, Jukka Senäteille pitkäaikainen loukkaantuminen. Tämä voi muuttaa kaiken, kuten muistetaan, niin muistaakseni ne pelit tällä Svorilla, kun se oli kokoonpanossa, niin ei nyt niin kauhean hyvin mennyt, muistaakseni. Ja me koitetaan istuttaa se jotenkin orgaanisesti tähän ruoan vierelle. Svorilla siihen niin, kokonaisuus putoaa 2. Pidetään taas uusi joukkue palaveri sitten vaikka tähän paikkaan. Nyt on Philadelphiaan pakko voittaa. Ja niillä on kotipeli taas edessä. Haluan nähdä 110% yritystä kaakolossa tänään, en halua kenenkään veuttoilemaan. Se on kyllä hyvin sanottu tässä, koska sarjan katkaisu on aika vaikeeta aina. Olen melko tyytyväinen tuloksiin viimeisessä muutamassa ottelussa. Voit aina parantaa, älä lepää laakereillasi ja ottaa vahvan sävyn hyvin ja paranee vaan. Katsokaa näitä statseja täällä Jeesusilla. 3-0 on taululla. Ja kyllä se on niin, että Malcolm Subban perhana on kuulee ollut jätkä hyvä, mutta aina se voi yhteen peliin kaatua. Tämä voi olla tämän kauden viimeinen ottelu. Ja sen ensimmäisen erän jälkeen Jesse Puljujärvi iskee 1-0 10-6 laukaukset. Toisen erän jälkeen Leon Draisaitl, toinen McDavidin laitureista, iskee pelin 2-0. Onko se näin? Onko se oikeasti näin helppoa? 22-17 vedot. Toi tuli leftin puolelta ja toi tuli kaukaa tuolta viivalta. Miten se Puljärvi siellä kaarteli? En tiedä. Mutta kiva, että kaarteli. Philadelphia näyttää lyödyltä. Ne tarvii ihmeen niitten todennäköisesti viimeisessä erässä tälle kaudelle. Ja sitä lähdetään viemään 0.5 minuuttia kerrallaan eteenpäin. Niitten on pakko saada nopeasti maaleja tässä, et niillä olisi mitään toivoa. Aika kuluu koko ajan Edmonton Oilersin eduksi. Ja niistä, jos tässä nyt Philly ei saa mitään aikaiseksi ylivoimalla, ei vielä maalia varmaankaan. Vaan sitten se tulee heti perään. Aivan käsittämätöntä. Jakub Svoril, AHL-nosto, 3. ottelussa näissä pudotuspeleissä iskee sen viimeisen niitin taululle. 3. erän puolivälissä. Ja näin Edmonton Oilersista on tulossa Stanley Cup-mestari ensimmäistä kertaa 27 vuoteen. Ensimmäistä kertaa sitten vuoden 1990. Siitä on pitkä aika. Edmontonista tätä on odotettu. Ja kuka sen sinne tuo? Hyvät varaukset. Puljujärvi, McDavid, McJesus. On siinäkin. Varmasti pudotuspelin MVP. Varmasti syöttänyt molemmat noista ekoista maaleista, jotka teki sen ketjukaverit. Edmonton ottanut jopa laukaisuhallinnan tässä 3. erän edetessä Fililtä takaisin. Ne on lyöty.
Niillä ei ole mitään saumaa. Sporil varmaan lämäs tuosta B-pisteiden välistä tuolta yläkaaren kohdalta niin kovaa kuin vaan pääs, kun se oli varmaan sille ensimmäinen laukaisupaikka siinä koko pelissä tai jotain muuta vastaavaa. Mutta tässä ei ole kyse näistä yksittäistä pelaajista. Tästä on kyse joukkueen saavutuksista ja sitä, että mä oon onnistunut rakentaa semmoisen voittavan joukkueen. Toki McDavidin ympärille, niin se on ollut aika helppo homma, etten jopa sanoisi. Ja kaikki huipentuu tähän viimeiseen otteluun, jota me mennään seuraamaan kentälle viimeisen 13 sekunnin ajaksi Stanley Cup-finaalissa. 4-0 voitto. 4-0 puhtaasti, 22 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja vielä kertaalleen, Puljujärven J läpi ajosta ei tehnyt kuitenkaan vielä. Ja Fili saa viimeistä kertaa kiekon haltuunsa tässä näin, Simon Stranski. Ja taklataan irti kiekosta. Ja vielä kerran McDavid, viimeisessä sekunnissa McDavid heittää vaan kiekko sinne ja aletaan kohti kuljettamaan omaa päätyä, kun juhlat alkavat. Seurataanpa niitä sitten hetkinen. Vähän bugittaa tuo maalivahdin maski tuolla noin. Ja nämä animaatiot, ne ovat samat jo 10 vuotta putkeen melkeinpä, 9 vuotta. NHL 08 lähtien, eikö siinä ole 10 vuotta about? Siellä kätellään ja Malcolm Subban tuli kuin tyhjästä. Ja Connor McDavid, Conn Smythe voittaja, 27 pistettä pudotuspeleissä, itsestään selvyys. Ja herra tulee kohta uudestaan. Sitä viedään sinne sun tänne täällä tällä hetkellä. No tullaan sitten nostelee pokaaliakin vielä, kun kerta tässä kapteenina ollaan. Ja kaikki pystit mahdollisesti, niin mitä nyt on tällä kaudella ollut niin viety. Connor McDavid, jaettu maalipörssin voitto runkosarjassa. Maurice Richard-trofi, Art-Ross-trofi, pistepörssin voittaja. Varmaan Hartinkin pokkaa siitä ja varmaan vielä on Ted Lindsay-palkinnon ja Conn Smythe siihen päälle ja Stanley Cup samalla kaudella. Herranen aika sentään, mikä biisti. Ja mähän nyt sen Hopkinsikin kasvattanut hullut parrat sinne pudotuspeleissä. Pudotuspelien aikana, no Puljujärven J:llä ei ole mitään parta. Ei sillä ole mitään siellä. Ja pokaali on keskellä ja täällä taitaa olla se about 14-15 pelaajaa se ympärillä vaan. Missä ne loput on, muistaakseni? Kummallista. Laskekaa nyt nuo päät tosta noin. Ei siinä ole kuin 15 about. Hyvä kone, viikuus, aikaisemmin, okei, kai siinä on sitten. Ei tossa voi. Missä on kakkosmaalivahdit ja kaikki? Oliko se siinä? No se oli siinä. Hyökkäyksen puute. Malcolm Subban. 0 peli. 2-0 peliä neljässä ottelussa. Are you fucking kidding me? Ja se oli siinä. Kausi ohi. Kiitos näkemiin. Tavataan myöhemmin taas sitten. Seuraavan kauden alussa. Pisteellä sitten huolella sen jälkeenkin. No, mitäs tästä jatketaan? No, sitten, että hyvää työtä. No selvä, 50 000 olematonta dollaria siitä. Useita asennemuutoksia Stanley Cupin voittamisesta. Pidetään vaikka joukkue palavirtää. Tuntuu mahtavalta. Ei tyydytä vain yhteen. Haluan niitä lisää, ennen kuin urani on ohi. En mä usko, kyllä tässä on kaikki tavoitteet jo saavutettu. Ei tässä oikein muuta voi enää tehdäkään. Neljäntenä kautena. Niin, voin tästä sitten puhua sarjan tulevaisuudestakin tässä nyt sitten. Edetään kalenterilla nyt vähän pidemmällekin tässä nyt. Mutta siten, että mulla on tässä, ei sinänsä ole kauheasti aikaa ollut tehdä näitä franchise mode videoita. Ja se on näkynyt tässä motivaatiossa sun muuta. Ja sitä miettii tässä, että Edmonton Oilers Stockton Heat voitti sitten AHL-mestarin, mutta jahas, oletan sanonut Trofin kehittäjä. Mä ajattelin tuossa jossain vaiheessa, että se viikkotahti olisi ihan hyvä pitää, että yksi video tätä sarjaa per viikossa, mutta sekin on vähän mennyt silleen, että on siitä joutunut luistamaan ja kyllä sitä miettii tässä vaiheessa, että olisiko sitä jotain muutakin vaihtoehtoja, mutta
ei vaan ole niin paljon aikaa enää käytössä. Niistä varmaan joutuu hidastaa tämänkin sarjan vääntämistä. Mutta katsotaan mihin ehditään ja mä teen tätä silloin kun huvittaa ja sun muuta, niin katsotaan mitä tapahtuu. Eli tässä on siis drafti arvonnan tulokset. Chicago varaa ykkösenä. On nekin kyllä pudonnut kaukaa. Kaukaa pudonnut alas. Ja eläköityneiden pelaajan osalta sitten, niin kai nekin pitäisi näyttää tässä. Näytän nyt. Näytetään. Meiltä lähti David Clarkson. Luonnollisesti kokonaisuus olikin semmoisen mukavat 60. Valitettavasti ei sulle ollut mitään käyttöä meidän AHL-joukkuessakaan. Mutta Rick Nash, Eric Staal, Zach Parise, Carter, Pominville. Kovaa jätkää kyllä eläköityy täällä. Siltä näyttää. Radulovki, 33-vuotiaana. Pudonnut 74 kokonaisuutta jo tossa ajassa. Huhhuh. Hävytöntä. Yllättävän nuoria jätkiä täällä on kyllä. No se vähän riippuu kai siitä, että miten nopeasti se kokonaisuus oikein putoakaan. Kelataan tässä nyt hetki vielä. Paljon on jätkiä kyllä. Ja maalivahdit. Sieltäkin löytyy Henkka Lundqvisti. Se oli pudonnut 86. Niemi, Pavelek on näitten kokonaisuudet kyllä aika heikkoja, mihin nää nyt on pudonnut tässä näillä vanhoilla jätkillä. No, eipä siinä. Ja lopetellaan tältä erää. Seuraavassa videossa siis jatketaan varaustilaisuudesta. Ja mulla on sinne jopa oikeasti suunnitelmia kasassa, mutta kunhan mä ehtisin ne toteuttaa ja kaavailla silleen niin kuin jossain tässä välissä, kun aikaa nyt kuluu mitä milloinkin. Se on kyllä ihme juttu, että miten se aika vaan häviää jonnekin. Mutta palkinnot on täällä jaettu. Ja katsotaan vähän tilastoja tähän loppuun. Elikkä ensinnäkin tää playoffien pistepörssit tarkallisemmin, mitä täällä kävi. Puljujärvi toiseksi kovin Rasaitteli, elikkä ykkösketju, huomattavat teot. Sitten Nugent Hopkins, Duclair kakkosketjusta, Nick Petan ylivoima-aikaa. Ja Sam Bennett ei kyllä kauheasti tehnyt mitään ihmeellistä täällä. Liljegren, Klefboom, ruotsalaiset parhaat pakit täällä näin. Ja Sporilla, hehe, viimeinen maali tälle kaudelle kaikista. Ja alemmissakin ketjuissa ne teki jotain hyvää, mutta tää maalivahdit, niin kattokaas näitä täällä. Samson 1-0 peli, Subban 2. 17 pelattu ottelu, 5 pelattu ottelu, 4-0-0, 12-4. Prosentit 91-9 ja sitten täällä 96-2. Hävytöntä. Koko liigan maalivahdissa Samson on silti eniten voittoja, vaikka oli finaalin sivussa. Kiva juttu. Ykkösmaalivahdista no Steve Mason on tossa sitten alakki. 9-2-8, mutta Mason oli se, mikä oikeastaan nähtävästi Filin finaaliin sai tästä. Mutta sitten jos katsotaan koko kenttäpelaaja, niin McDavid taisi voittaa tän, kuten näkyy. Aika ylivoimaisesti siellä on Claude Giroux ja Wayne Simmons Fililtä. Barzal pääsi tohon asti, vaikka ei päässyt Stanley Cup finaaleihin. Ja joku Jori Lehterä täällä. Härkö. Mutta Giroux eniten syöttöjä. Puljujärvi, aika kovat syötöt silläkin. Ja McDavid Rysaitteli eniten maaleja. McDavid ylivoimaiseen tapaan. Eipä siinä oikeastaan sen ihmeellisempiä näissä tilastoissa. Meidän pakit ei mitään ihmepisteitä oikeastaan tehnyt ollenkaan. Mut sen sijaan nämä palkinnot. Kuinka monta pystiä vei Connor McDavid? Katsotaan ensin AHL:stä. Täällä oli Bridgeport, Bakersfield. Läntisen konferenssin runkosarjamestarina just joo. Chicago, Bakersfield. Tyynemeren divisioona. Bridgeport, Syracuse, Hershey, Stockton. Ja pelaajapalkinnoissa Verhaeg, Stafford. Verhaeg, Latypov, Hartti, Gillies, Bradley, Weber, Hartti. Elikkä Hartti vei 2 ja Verhaeg 3 palkintoa. Mutta NHL:ssä täällä on Connor McDavid, Connor McDavid, Weber, Connor McDavid, Hosan, Connor McDavid, Holtby, Holtby, Hamonic, Bergeron, Connor McDavid, Connor McDavid. 1, 2, 3...
4, 5, 6 palkintoa. Plus Stanley Cup siihen päälle vielä. Elikkä 7 pystiä McDavidille yhdellä kaudella. Kyllä, näin on. Weber paras pakki. Ja McDavid voittaa jopa Lady Byngin. Herranjumala sentään. Hosang paras tulokas. Holtby Vezina. Holtby William M. Jennings. Hamonikille Bill Masterton. Bergeronille selke. Yllättävää. Tämähän on ihan järkyttävää. 4 peräkkäistä voittoa. Hyh. Ja täällä huomatkaa McDavid jakoi siis Bennin kanssa maalipörssin voiton. Tämä oli tässä tältä. Huomasitteko muuten, että mulla tuli 5000 tilaajaa täyteen tossa aika vähän aikaa sitten. 8. päivä helmikuuta tuli 5000 tilaajaa täyteen. Eiköhän sitten sen myötä, plus tämän Stanley Cup-voiton myötä sitten vaikka peukkuja ylös tälle videolle. Sehän olisi jees. Voin kyllä sanoa tässä, että en mitään ihmeellisyyksiä, spesiaaleja ehdi tekemään. Mutta tiedostan kyllä tämän merkkipaalun. Ja olen siitä ylpeä. Kiitän teitä myös siitä syvästi. Näin. Siinä siis yhteenveto. Kaiken kaikkiaan. Tää oli tässä tältä erää. Näkemiin. Ja hei. Ja loppas. Raakaversion autos 1:31. Ja mitään ei ole tällä hetkellä tehtävissä. Joskus tulevaisuudessa kaavaillaan varaustilaisuudesta ensi kauden alkuun harjoituskauden yli. Mutta sitä ennen. Näkemiin tältä erää.